Tästä meidän on hyvä jatkaa ensimmäiseen LAPE-kokonaisuuteen. Otetaan pieni katsaus siihen, että mitä koko hankkeen läpileikkaavassa teemassa, eli toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuudessa on tapahtunut. Meillä on otsikkona yksi keittiö, yhteinen soppa ja monta kokkia. Mitä tarvitaan siihen, että saadaan aikaiseksi hyvä soppa? Meidän täytyy tietää, että mitä siihen soppaan tulee. Meillä pitää olla jonkunlainen resepti. Jos me ajatellaan ravintolan keittiöä, jossa monta kokkia yhtä aikaa valmistaa ruokaa, jokainen tekee omaa pientä osuuttaan siitä sopasta. Pitää olla aika tarkkaan sovittuna, että kuka mitäkin tekee ja mistä kukakin vastaa. Koko se kokonaisuus ja prosessi täytyy yhteen sovittaa, jotta myös aikataulullisesti kaikki on valmista, kaikki osaset on valmiita silloin, kun niitä tarvitaan. Jos siellä keittiössä on yhdessä sovitut pelisäännöt ja yhteistä vuoropuhelua käyty, niin se kyllä helpottaa ja nopeuttaa sitä prosessia. Jos jokainen tietää, että mistä löytyy ne työvälineet, joita tarvitaan, missä säilytetään erilaisia ainesosia, niin soppa on kyllä nopeammin valmis kuin silloin, jos jokainen siinä tilanteessa lähtee vasta miettimään ja etsimään ja kyselemään, että missä täällä asioita säilytetään. Myöskin ne yhteiset pelisäännöt ja se yhteinen vuoropuhelu usein turvaa sen sopan onnistumisen. Jos meillä on yhdessä sovittu hygieniaohjeet, niin me voidaan aika turvallisin mielin tarjoilla se soppa asiakkaalle. Me voidaan olla varmoja, että se on asettaa myöskin ne hygieniatason tavoitteet, jotka me ollaan sille asetettu. Meillä voi olla jonkunlainen yhteinen yleinen sapluuna siitä, että miten ravintolan keittiö toimii. Se helpottaa usein sitä liikkeelle lähtöä, kun lähtee ihan uutta ravintolaa perustamaan. Mutta kyllä jokaisessa keittiössä mun mielestä on mietittävä erikseen se, että miten siellä meidän keittiössä toimitaan. Määriteltävä se, että mitkä siellä on ne paikat joissa erilaisia asioita säilytetään ja mitä sitten, jos joku muuttuu. Tuukin, joku ei ilmaannu aamulla paikalle tai muuta sellaista. Ainakin LAPEn osalta voidaan sanoa, että erilaisen tietotaidon yhdisteleminen tuottaa parempaa tulosta kuin yhden kokin soolo, mutta ajattelisin, että varmasti ideointivaiheessa myöskin ravintoloiden keittiössä voidaan saada aika eksoottisia ja uusia asioita aikaiseksi, kun useamman ihmisen tietotaitoa lähdetään yhdistelemään. On joitakin sellaisia avaintekijöitä, jotka monitoimijaisen yhteistyön toimijuutta turvaavat. On tärkeää, että ollaan sitouduttu siihen verkostoyhteistyöhön ja ollaan sitouduttu siihen yhteiseen verkoston johtamiseen. Tuttuus on sellainen teema, joka sekä työntekijätasolla että organisaatiotasolla useinkin luo luottamusta. Me voidaan luottaa siihen tuttuun ihmiseen tai tuttuun organisaation kumppanina. Yhteiset tavoitteet on keskeistä määritellä. Jokaisella verkostolla tulee olla yhteinen näky siitä, että mihin tässä ollaan menossa, mihinkä me pyritään. Kun me pidetään asiakas keskiössä ja fokus siinä asiakkaan kokonaisuudessa, niin meillä ei ole kauhean suuria vaikeuksia löytää näitä yhteisiä tavoitteita, vaikka me kaikki katsotaankin asiaa oman sektorimme näkökulmasta. Tiedonkulku ja koordinointi on tuossa kuviossa tuolla ihan keskellä keskeisinä tehtävinä sen osalta, että mistä erityisesti johtamisen osalta täytyy huolehtia. Yhteinen kieli,
yhteinen viitekehys, toimintakulttuuri, toimintatavat, periaatteet, erilaiset rakenteet ja tilat on sellaisia asioita, jotka aika usein luo hyvän kivijalan monitoimijaiseen yhteistyöhön. Keskeisiä tuloksia, mitä toimintakulttuurin muutoksen osalta on saatu aikaan, on tapahtunut nimenomaan näiden yhteisten tavoitteiden näkökulmasta. Myöskin yhteinen kieli meillä on edistynyt. Meillä on yhä enemmän ihmisiä, jotka puhuu lapekieltä ja puhuvat niistä samoista asioista, joita me yhdessä ollaan lähdetty tavoittelemaan. Me myöskin selkeästi nähdään kokonaisuus, lasten ja perheiden palveluiden kokonaisuus tänä päivänä selkeämmin kuin mitä me 2 vuotta sitten tehtiin. Huomenna seminaarissa sitten toimintakulttuurin muutoksessa tapahtuneisiin muutoksiin vähän enemmänkin syvennytään. Meillä on ollut johtamiskorkeakoulu tässä kumppanina ja tehnyt arviointia tapahtuneesta toimintakulttuurin muutoksesta ja siitä sitten vähän enemmän. Me ollaan lähdetty siinä yhteisessä toimintakulttuurin muutoksessa oikeastaan niistä lähtökohdista, jotka meillä on valtakunnallisina LAPE-tavoitteinakin ollut. Me ollaan yhdessä pyritty lisäämään sitä lasten ja perheiden hyvinvointia, ja ne keinot, joita me ollaan ajateltu siihen tarvittavan, tulevat myöskin sieltä LAPE-tavoitteista, eli asiakaslähtöisyyden, lapsilähtöisyyden, perhelähtöisyyden lisääminen, tehokkaampi palvelutarpeiden ennaltaehkäisy, palveluiden tarjoamisen oikea-aikaisuus ja erityisesti palveluiden yhteensovittaminen ja se yhteistyö, jota tarvitaan erityisesti niiden asiakkaiden osalta, jotka käyttää useampia lasten ja perheiden palveluita. Siellä löytyy myöskin digitaalisuus, tietoon perustuvuus, vaikuttavuus ja kustannustehokkuus. Nämä ovat sellaisia asioita kaikki, joita mikään sektori ei ole lähtenyt tämän LAPE-työn aikana kyseenalaistamaan. Nämä ovat olleet sellaisia asioita, joita meidän on ollut hyvä yhdessä lähteä tavoittelemaan. Kaikki toimijat, niin sosiaalipalvelut, terveyspalvelut, sivistyspalvelut, kun järjestöt ja seurakunnatkin on voinut sitoutua tavoittelemaan näitä asioita. Meillä on erilaisia malleja, me voidaan luoda erilaisia malleja siihen vaikkapa, että miten tieto kulkee meillä, miten perhekeskustoimintamallia johdetaan, mutta meidän täytyy muistaa se, että joka tapauksessa meillä on aina paikallisesti ratkaistavia asioita paljon. Meillä on hyvin erilaisia alueita, meillä on hyvin erikokoisia alueita, meillä on hyvin erilaisia alueita sen suhteen, että minkälaisia asiakastarpeita meidän alueilla on. Meillä on erilaisia esimiesportaiden määriä, erilaisia toimijoiden määriä näillä alueilla. Meillä on hallinnollisestikin erilaisia tapoja tuottaa tai järjestää palveluita alueillamme. Ja tämä tarkoittaakin sitä, että ihan yksiselitteisesti me ei voida luoda sellaista mallia, jossa me ihan kaikki kerrottaisiin, että näin nämä asiat menee. Me voidaan esittää sellaisia esimerkkejä ja löytää sellaisia malleja, jotka toimii suurimmaksi osaksi, mutta joka tapauksessa sitä paikallista miettimistä on jokaisen tehtävä. Yhdessä me ollaan enemmän kuin osiemme summa. Me yhdessä saavutetaan viisautta paljon enemmän kuin kukaan meistä yksin. Kun me yhdistetään sektorikohtainen tieto ja osaaminen sosiaalipalveluista, terveyspalveluista, sivistyspalveluista ja järjestöistä ja seurakunnista, niin me saadaan aikaiseksi jotakin enemmän kuin yksikään meistä. Tässä vielä lyhyesti ja hyvin pikaisesti toimintakulttuurin muutoksen osalta eri tasoja, joilla me ollaan
kehittämistyötä tehty valtakunnallisessa kehittämistyössä. Keskeinen sija on ollut viime talvena julkaistulla yhdyspintaselvityksellä, jossa on määriteltiin kansallinen lapsi- ja perhestrategian valmistelun aloittaminen, joka nyt on, sen suunnittelu on käynnissä. Siellä myöskin määriteltiin maakunta- ja kuntatason LAPE-rakenteita. LAPE-teesejä on valmisteltu koko tämän valtakunnallisen hankekauden aikana ja varmasti ne julkaistaan tässä valtakunnallisen hankkeen loppumetreillä. Siellä määritellään muun muassa lasten ja perheiden palveluiden sitä kokonaisuuden korostumista ja sitten ihan näitä LAPE-rakenteita, perhekeskustoimintamallia, erityispalveluita, vaativan tason palveluita. UNICEFin lapsiystävällinen maakuntaohjeistus on yksi, joka määrittelee monia asioita liittyen lapsiystävälliseen hallintoon. Maakunnallisessa kehittämistyössä me on tehty paljon sektorirajat ylittävää keskustelua, käynnistetty sitä, ylläpidetty sitä. Sitä on tehty erilaisissa hankkeen järjestämissä tilaisuuksissa, työpajoissa, kehittämisryhmissä, johtamisrakenteissa ja niin edespäin. Paikallinen kehittämistyö on rakentunut hyvin paljon kuntien LAPE-työryhmien toiminnan varaan ja sen työskentelyn käynnistämiseen ja sitten myöskin pilottien kautta on toki toimintakulttuurin muutosta viety eteenpäin aivan siellä kaikkein konkreettisimmalla tasolla. Mutta näistä teemoista sitten tarkemmin huomenna. Mä jätän siltaamisosuuden tästä väliin, koska Titta meillä iltapäivällä siltaamisesta puhuu, mutta laitoin sen näihin dioihin joka tapauksessa. Tampereen kaupungilta Tampereen LAPE-ryhmän puheenjohtaja ja kasvatus- ja opetuspäällikkö Tuija Viitasaari on lupautunut pitämään pienen kommenttipuheenvuoron toimintakulttuurin muutoksesta ja lasten ja perheiden palveluiden kokonaisuuden johtamisesta. Ole hyvä, Tuija.